Aurora Power Trains yritys perustettiin 2017, mutta sitä ennen meillä kaikilla yrittäjillä on historia Lapin ammattikorkeakoulussa. Eli meitä on 4 perustajajäsentä tässä yrityksessä ja 2009 alettiin kehittelemään sitten ammattikorkeakoulussa sähkökelkkaa. Miksi me ei muutettaisi moottorikelkkoja, joita käytetään Rovaniemellä paljon, niin sähkökäyttöisiksi ja sitä kautta ympäristöystävälliseksi. Me päätettiin sitten keväällä ottaa käyttöön meidän Aurora Emotion-brändi ja alettiin käynnistelemään safaritoimintaa Rovaniemellä. Meidän safareilla asiakkaat yleensä yllättyy kaikista eniten siitä, että siitä ei kuulu mitään ääntä. Meidän kaikessa työssä periaatteessa materiaalivalinnat liittyy sitten kelkan valmistamiseen tai sitten siihen safaritoimintaan, niin me tehdään ympäristöystävällisiä valintoja. Se on meille tärkeä asia siinä toiminnassa ja se samalla myös tukee tätä sähkökelkan tuotteen brändiä. Ilmastonmuutos huolestuttaa, että jos lumi katoaa, niin meillä katoaa periaatteessa business ja koko maailma muuttuu sen mukaan sitten. Vattenfall ja vesivoima on, siinä on 2 asiaa tietenkin, että on se fossiilivapaus, joka tulee sieltä sustainability päästöttömyydestä, mutta sitten vielä mentiin siinä pidemmälle ja haluttiin ottaa se vesivoima, koska meillä Lapissa on paljon vesivoimaa ja me ajatellaan niin päin, että se tuotetaan siellä paikallisesti. Mä näen tietenkin sen tulevaisuuden sillä tavalla, että tämä meidän business lähtee, menee eteenpäin, sähkökelkat yleistyisi enemmän ja ne oikeasti otettaisiin käyttöön, mutta myös laajemmassa mittakaavassa, ei pelkästään sähkökelkat, vaan sähköautot ja yleensäkin tämmöinen ympäristöystävällisyys, niin sitä enemmän huomioitaisiin liiketoiminnassa ja meidän jokapäiväisessä elämässä.